No niin, pienen teknisen keskustelun jälkeen olemme saaneet lauteille Reijo Mäen, joka lienee kaikille tuttu. Nyt on tullut monesko Jussi Varas. Tässä on nopea aluksi tervetuloa kuitenkin. Kiitos. Joo, kyllä. Tämä maisemakin on mulle jotenkin tuttu ja iso osa naamoista on tuttuja, että morjens vaan kaikille. Niin, ensimmäinen Varas tuli vuonna 1986. Mites uskoitko silloin jo heti tällainen pitkään sarjaan? Ehdottomasti, että oli ihan tarkasti suunniteltu sinulle. Noin voi ikään kuin silmiruutuisen vihkoon hahmotellut nämä kaikki sillä valmiiksi. Mä oon sitä aina toteuttanut tässä pikkuhiljaa. Jäämme odottamaan, kun julkistat sen vihkosin, mutta siinä lienee merkintöjä monelta vuodelta. No onko, mitäs Jussi Varas, Siikasten merikarviamies, onko se muuttunut matkan varrella? Joo, siis ei juurikaan tietenkään. Varas, hänelle ei kuulu paljon muuttua se, että seuraavassa kirjassa Varas tulee toteamaan apteekin sarkofaagilla, että hänellä on aika paljon sukua siikaisista. Yleensä hän on aina puhunut, että hän on merikarviamies. Ja Varas sitä, että kun Huikkisissa on tämä hulvius Huikkisista syö enemmän kuin tienaa, niin meillä siikaisissa on tämä tunnuslause, siisti mies siikaisista oksentaakin pelkästään kirkasta. Siikaisissa on hyvä meininki jo Satakunnan sydänmailla, sillä Pontikan ketto pitänyt. kunnanjohtaja ehdotti kuntaliitosta, niin sai sianpään postilaatikko. Tämä on tosi. Se tarkoittaa, että sitten Siikaisissa on joku pieniä sikoja tai isoja postilaatikoita. Eikö se ole kaikki aika isoja? Ainakin tuo henkilö. Siikainen on vähän niin kuin Texas, siellä on kaikki niin helvetin isot. No mites Reijo kirjailijana, kun näitä vareksia luot, niin mites suhtaudutko eri tavalla siihen varekseen vai lähteekö se ihan samalta pöydältä? Samalta pöydältä aika pitkälti, eli sinne se kone jököttää odottamassa. Joo, matkan varrella tietysti hiukan on jotakin toivottavasti kehitystäkin tapahtunut, mutta niin kuin siis Vareksen hahmo sinänsä, niin ei nyt voi edellyttää, että se, siis eivät sarjan hahmot, niinhän ne muutu ja kehitys sillä tavalla. Sitten on James Bondkaan sitten paljon tapoja muuttanut missään vaiheessa, niin kyllä se hahmo pysyy hyvin samalla. No tässä Kynnyssotamies-kirjassa aika mielenkiintoisia hahmoja onkin nyt tuolta Lahden takaa Ruotsin puolelta. Sieltä tulee esimerkiksi tämä Rita Brigitte Karikko, joka nyt ei ole aivan tavanomainen kirjanpitäjä. Joo, hänen konttorinsa ovessa lukee, että Bokföring och Consulting, ja hän on ammattitappaja. Hän on Suomen armeijan rannikkojääkäri, yliluutnantti, ja hän on ollut YK tehtävissä Länsi-Afrikassa tämmöisessä operaatiossa, ja hän on ammattitappaja, joka hoitelee asioita Tukholman alamaailmassa. Siinä oli sellainen pieni kuvio, että mulla oli koipi kipeä tuossa pari ja puoli vuotta takaperin. Mä aika monella tämmöisellä terapiapöydällä makasin sillä tavalla, että mulla oli naama siinä aukossa ja tuijotin lattiaa ja sitten mua hoideltiin sitten siinä ja väänneltiin ja käänneltiin ja se oli paskamoissa touhua, mutta jotakin hyvää siinä oli, eli mä keksin nyt sitten sen tavan, millä tavalla tällainen Balkanilta tullut gangsterikuningas saadaan ikään kuin naulattua, niitattua siihen pöytään niin, että sinne alle sen kasvoaukon alapuolelle tuodaan läppäri, josta saadaan yhteys Rio de Janeiroon, jossa tämä hänen ikuinen kilpakumppaninsa ja pahin vihollisensa pitää hänen yhteyttä siinä vaiheessa, kun häntä tapetaan pikkuhiljaa. Eli ilman sitä meikäläisen omia terapiakokemuksia, niin en olisi ihan tällä tapaa keksinyt. Eli ammennat ihan elämästä näitä. Niin, sieltä tulee sitten Ruotsin puolelta vähän muutakin sakkia tänne rakkaaseen houkuun. Joo, sieltä tulee ja Balkanille päin viittaa tämä yksi kaveri. Ja sitten täällä Turussa tosiaan on kaveri, joka on ollut
näissä duuneissa Tukholmassa ja nythän sitten vaan lähinnä kylmää ihmisiä tuolla jossakin Perno-Pansio raisiolinjalla ja nämä kaksi sitten rupeaa yhdessä jäljittämään tätä Rita Brigitteä. Menemättä yksityiskohtiin, niin eihän näitäkään kahden kaverin yhteispeli ihan saumatonta ole. Tämä on vähän Suomi-Ruotsi ottelua sitten. Siinä on yhtä sellaista. Ja sitten tuntuu, että tuo Itä-Harju on tässä kirjassa sellainen pahuudenpesä. Siellä on vaaraosuusteurastama ja hämärää sakkia. Joo, se on sillä tavalla niin kuin miljoona, kun se on vähän sellainen rappeutunut menneen maailman maisema tällä hetkellä, se Itä-Harjun teollisuusalue, niin sinne pystyy kehittämään kaikenlaista. Eli osuusteurastamo on Lounais-Suomen osuusteurastamo, entinen kylmävarasto ja makkaravarasto, jossa sitten nykyään on sellainen epämääräinen kapakka, jossa pelataan sellaista korttipeliä, jossa yksi hammastikku voi maksaa 50 euroa tai 100 euroa ja porukoilla, jotka siellä viettää aikaansa, niillä on sellainen tietty tiileen lemahdus saattaa olla nahassaan. Eli siitä tuli mielestäni aika mielenkiintoinen paikka ja sitten se, mitä me nyt ollaan kirjoittamassa, niin parasta aikaa, niin siinä muuten palataan nyt sitten vielä Itä-Harjulle uudestaan. Mä ajattelin, että mulla on käyttämättä muutama idea ja totta kai vaaraosuusteurastamo on jo valmiina. Sitten sitä täytyy käyttää. Asiakaskunta ei ehkä vaihdu, mutta ehkä henkilökunta vaihtuu. No joo, sattuneesta syystä henkilökunta. tuo on totta. Se oli siinä sanottu klappivirhe, jos yksi tietty kaveri ilmestyisi taas sinne tiskintaan. No eihän se koskaan tehdä kirjailijan vapautta. Mitäs, ja sitten löytyy sieltä myös tämmöinen moottoripyöräkerhokin, joka ei nyt ole ihan... Joo, sieltä löytyy moottoripyöräkerho Motofuckers. Ja se on liivijengi ja mä nyt en halua, kun tämä on koko perheen tilaisuus, niin mä haluan paljastaa teille, että minkälainen kuvio on siellä liivin selässä sitten tällä Motofukkersilla. Sanotaan, että se liittyy jotenkin esimerkiksi Soisalon saaren ympäri me tehtävän soukukilpailuun, jos vaan pystyy siitä päättämään. On selkeästi joku Sunbusteri siellä sitten vissiin on. No joo, mutta mitäs tässä Varekselle käy vähän ohraisesti? Kämppä menee putkiremonttiin, rakas Mazda menee lunastukseen. Mazdassa on tehty anjovispurkkeja tällä hetkellä jo, että se on siellä nyt sitten se on muuttunut. Joo, niin siitähän on monessa kirjassa, jota mä oon kuullut, että kun Vares aina ajaa sillä vanhalla romulla Mazdalla ja Vares aina perustelee, että auto hänelle kulkuväline ei statussymboli. Ja sitten pari kirjaa takaperin jo apteekin Paradisilla mietittiin, että kumpi menee ensin vaihtoon, Vareksen Mazda vai Uusalmen Maksa. Ja nyt kyllä on niin, että Vareksen Mazda meni vaan vakavasti vaihtoon. Niin siis Vares veti kolmion takaa naisen ajaman auton eteen ja sehän sitten tietyllä tapaa johti seuraavaan tilanteeseen tämän leivin kanssa. Että näinkin voi käydä, on onnettomuudessa joskus. Joo, ja niin Vares iski autoon, autolla naisen, sanotaan näin. Se oli kyllä niin, että tämä naisen Range Rover tuli apukuskin puoleisesta kulmasta sisään, mutta siis hänhän ei ollut siinä lian alainen, vaan se, joka tulee kolmion takaa, niin niinhän se oli tietysti. Kyllä, mutta niin kuin aina, niin Vareksella on onnea ja epäonnea naissuhteissa. Se on sekä että, jos olisi liikaa onnea naissuhteissa niin oikein viimeisen päälle, niin nyt Vares todella kantaisi niitä vaippapusseja tuolla jostakin Prismasta kotiin päin tyytyväisenä perheen isänä. Sellainen hiukan pulskistuneena jo ja tollain. Joo, että luojan kiitos sitä onnea riittävästi jo ollut. Ja kulkisi Aurajoen yli aina silloin vai? Aurajoen yli aina silloin, kyllä. Eli tämä on se Vareksen hahmon perusajatus, että hän ei koskaan sitoudu kunnolla. Jos mä nyt taas palaan tuohon Bondiin, niin kyllä hänelläkin on hieman vaikeuksia käsittääkseni sitoutumisessa on ollut. Mikäli mä oikein ymmärtänyt ne elokuvat ja kirjat. Se on se ainoa syy, ainoa asia, mikä yhdistää Bondia ja Varesta. Siis se on siis se totta kai, koska nämähän on ikään kuin lainausmerkeissä sankarihahmona ihan toisen tyyppisiä. Eli Bondhan on kaikki tietävä, joka hallitsee jokaisen
helikopterin suihkuhävittävän, kaikki aseet ja tietokoneohjelmat ja Vares taas ei ole ihan yhtä kätevä asioissa, ei ole. No niin, väliaikamusiikki. Mites kuinka jälkityötä tuo vaatii? Olet näköjään ihastunut tuohon Itä-Harjuun. Tansissa siellä on joka aamu nyt sitten aamulla. Ei, mutta sitten mä oon käynyt muun muassa tuossa Kolera hautausmaalla ja se mitä nyt parasta aikaa kirjoitan, niin siinä on sellainen tilanne, että Varestahan näkee painajaisia. Niin, hän on yhtäkkiä painajaisessa on Vareksella on se uusi auto, joka on Outlander, eli Outsider ajaa Outlanderilla. Niin se Outlander on siellä keskellä Kolera hautausmaalta ja siitä hän näkyy sitten sinne alaviistoon tuonne Itä-Harjun teollisuusalueelle. Ja sitten yhtäkkiä yhdestä haudasta kiipeää sellainen kaveri, jolla on nyrkkeilijä nämä bokserihousut ja hanskat ja tulee kohti ja alkaa keskustelu siitä, että mitä sä täällä teet. Ja Vares kysyy, että no sä oot kuollumies, mitä sä täällä teet ja niin päin pois. Ja sitten ruvetaan puhumaan Itä-Harjusta ja Vares sanoo, että niin, että se on nyt vähän erikoista, että kun tästä katsoo alaspäin, niin Itä-Harjuhan on tuolla alhaalla, että miten se on mahdollista. Niin hän sanoo, etkö sä ole lukenut Guinnessin ennätysten kirjan uusinta versiota? Vares sanoo, mitä siinä on? Etsipä sieltä maailman matalimmat harjut, niin siellä 2 on Itä-Harju. Ja miten se menikin, että Turun maine on rakennettu 7 Kukkulalla ja Reijomäellä. No, mutta aikamoista jalkatyötä kuitenkin vissiin harrastat näiden paikkojen suhteen, vai miten tarkkaan te? No joo, sillä tavalla ja sitten mä laitan sitten niinku keksimällä loputeli, että niin se on nyt, että Bar osuusseurastonkin, niin siellä edes ei ole siis ihan nyt sen tyyppistä elementtijätikkää, mitä mä olen kuvannut, mutta keksimällä. Kuinka tarkkaan, kun lähdet kirjoittamaan, niin sulla on se juoni selvillä. Tiedätkö jo mihin ne aina loppuvat? Leena Lehtolainen lähetti sinulle terveisiä, mutta jotain tähän ainakin kertoo, että vähän kirja vielä. Ilman muuta se vie jollakin tavalla. Juttuhan on niin, että usein se ei lähde viedäkseen, ellei sille anna vauhtia. Ja mähän käytän tässä tämmöistä termiä, eli että on joku lähtökohtatilanne ja on tiettyjä haamoja, mutta ihan ei ole vielä täysin varma, että mihin suuntaan. Niin, se on vähän sama kuin autolla, että kun auto ei lähde liikenteeseen ja on sopiva mäki, niin sitten otetaan vauhtia ja vaihde päälle, eli mäkilähtö, mikä on sitä. No hyvä idea. Ettei taskuparkki, mutta mites aika pitkällä nyt on seuraava Vareskiin näköjään plakkarissa? On se nyt 2 kertaan aika huolella kirjoitettu ja se tietysti aina sitten vaatii sitä hiomista ja höyläämistä, viilaamista, mutta hyvältä ne näyttäisi tällä hetkellä ainakin, että ensi keväänä tulisi. Niin nämä kirjojen nimet, nehän menee nyt tälleen. Mulla oli tämmöinen kausi menossa, että edellisvuonna tuli Maitolasimies ja nyt tuli Tyynysotamies ja työnimenä nyt ainakin on ollut Sateenvarjomies tässä seuraavassa. Eli Itä-Harju ja huhtikuinen räntäsade ja joku kaveri on lähtenyt pois. Kerro nyt siitä ensin tarkempaa, mutta tämmöinen aika tyylikäs kaveri, jolla on italialainen mainossateenvarjo, niin hän sanoi, että hän ottaa taksia, että hän ottaa jo happea ja sitten se sateenvarjo löydetään ja pari verikippoa ja sitä kaveria ei löydetty ikinä. Eli tämä on niin lähtökohtaisesti sateenvarjomies. Ja Vares saa tehtävän ja... Vares on siinä pari muutakin aika kinkkistä juttua. Siinä on vähän tämmöisiä päällekkäisiä tehtäviä. Niin, jos sä arvioit, että sun kirjassa menee aina 4 tarinaa päällekkäin. No tässä on 3 tai 4 tarinaa, ja sitten se niiden liimauskohtien hiominen sillä, että ne tuntuu yhdeltä kirjalta, niin siinä on sitä miettimistä aina. Kirjoitatko ne lomittain vai onko ne yhdessä? Ei sillä tavalla mitenkään, vaan että kyllä koko ajan mä kirjoitan niin sitten, että nyt tässä luvussa ollaan täällä ja sitten samaan aikaan toisaalla tapahtuu jotain. En sillä tavalla, että olisi niin 4 erillistä tarinaa ja sitten sen jälkeen mä rupean niitä asettelemaan kohdilleen. Se ei ole kyllä mun tekniikka.
Eli ei ole muistilappuja siinä, missä mennään. Että... Niitähän aina tarvitaan ja muistivihkoa ja sitten on semmoinen käsittämätön suttuvihko, johon erityyppisiä pätkiä, niin niitä tulee sitten. Ja mä teen sen jopa niin sillä tavalla, että mä kirjoitan niitä puhelimen muistiin ja sitten mä tulostan sieltä paperin ja sitten mä liimaan niitä paperin loppuisia aina semmoiseen todella paksuun kansioon. Se on jotenkin semmoinen tapa, mistä sitten on helpompi ja semmoinen aidompi tapa hakea niitä. Mutta ne on yksittäisiä soukkeja. Osa niistä saattaa olla tämmöinen aukeama, jossa on 30 eri niin sanottua heittoa tai soukkia ja on todennut, että hetkinen, eihän näitä voi yhtä ainuttakaan käyttää missään. Ja sitten taas joltakin aukeamalta löytyy mielestä, että aha, tässähän on aika kuinka paljon no joo. No, tämä on tämmöinen koko perheen lämminhenkinen tilaisuus. Mä en itse kertoa sitä, minkä mä kaivoin tänä aamuna esiin sieltä. Niin siinä... en lähde kertomaan. No, melkein saatamme kuvitella sen. Kiitos Reijo. Kiitos. Ja odotamme miessarjan nyt jatkoa sitten. Ensi vuonna ehkä tapaamme näillä lauteilla uudestaan, mutta sinulla on aikaa jäädä signeeraamaan kirjoja tuohon vielä. On toki, kyllä. Hyvä. Joo. Kiitos tästä ja jatkamme hetken kuluttua. Joo, kiitos.